Tämä on Palasia arjestamme neuleaiheinen videopodcasti ja mä oon Riikka. Tämä on jakso 85 ja kuvaan tätä maanantaina elokuun 13. päivä. Ihana kun oot löytänyt tänne. Toivottavasti viihdyt mun parissa. Mulla on tässä alussa tosi paljon asiaa siitä Riikkakalista, eli siitä sukkakalista, johon mä oon itse suunnitellut se ohjeen. Ja sitten on asiaa lisäksi yhdestä valmiista työstä ja muutamasta keskeräisestä. Tosi ihana, kun oot tosiaan tullut tänne. Ja toivottavasti on kiinnostavia juttuja. Ja toivottavasti innostut tästä mun sukkakalista. Aloitetaankin heti sillä sukkakalilla. Eli mä oon nyt tässä loppukesän aikana neulunut sukkia. Ja samalla kirjoittanut niistä ohjetta. Ja eka mulla valmistui nämä sukat Novitan vanhasta tikotikosta. Ja näihin meni 39 grammaa ja puikot oli 2,25. Eli tässä on tämmönen yksinkertainen, helppo, tosi helppo muistuttu kaavio tuohon pitsiin. Ja sitten myöhemmin tekin nämä toiset. Nämä on Ropsi Faabelia ja tähän lankaan meni 62 grammaa. Ja nämä on kans 2,25 millin puikot. Nämä on 3/5 ja nämä on 3,840. Ja mulla oli heti silloin ajatuksena, että mä voisin tehdä tämmösen kalin, johon tuli sitten mun oma tekemä ohje. Ja tähän tosiaan valikoitu tämmönen tosi kaunis pitsi. Ja tämä ohje on nytten ladattu Ravelryyn, löytyy ihan vaan Riikka. Voi mennä vaikka sieltä Palasia arjestamme profiilin kautta. Sieltä löytyy mun suunnitteluryhmä tai semmonen sivusto Riikka Birnes ja sitten sieltä löytyy tämä Riikka ohje. Tämä on siis ilmanen. Ja tämän ohjen laitan tähän video allekin. Linkin niin pääsee sitten suoraan siihen. Ja näistä nyt alkaa kallo. Mä laitoin alkupäiväksi 15.8. eli nyt keskiviikkona. Ja ajattelin sitten, että lopetetaan vasta sitten ihan lokakuun lopussa. Eli marraskuun alussa on sitten arvonnat. Nyt on turdesokki menossa ja muutenkin ihmisillä on vielä osalla kesälomia. Niin ajattelin, että siirretään vähän sitä sieltä lopusta, niin pääsee vähän kaikki osallistumaan tähän kalliin. Ravelryssä ja Instassa voi osallistua tähän. Ravelryssä Palasia arjestamme ryhmässä on Höpinä ja Valmiit työt -ketju. Niistäkin laitan linkit tähän sitten alas. Ja Instassa voi käyttää, niin kuin Ravelryssäkin, hashtagia Riikka Kallo yhteen vaan. Ja palkintoja tosiaan arvotaan Ravelryssä ja Instasta, mutta niistä sitten myöhemmin enemmän tässäkin jaksossa. No tosiaan ohje on ilmainen ja linkki löytyy tuosta alalta. Ja voitte aloittaa vaikka heti neulon, kunhan valmistuu aikaisintaan silloin 15. päivä. Ja mulla on ollut tässä semmoinen yhteistyö, että on saatu tätä kalia varten lankaa. Ja nyt mä vihdoin voin paljastaa sen teille. Eli Rouva Silmusolmu on värjännyt mulle lankaa tähän kalliin. Ja laitan tähän päälle videota, miltä se lanka näyttää vyyhillä. Mulla ei enää kerta ole se vyyhillä, niin sen takia laitan videota tähän päälle. Eli idea lähti tähän tästä mun nimestä, Palasia arjestamme. Ja sitten alkoin miettiin, että minkä värinen meidän arki on. No tietenkinhän siinä on valakosta ja viheriä, kun on mun semmosia lempivärejä. Ja sitten lisäksi ajattelin, että siellä voisi olla niin kuin erilaisia värejä, speklejä meidän arjesta. Ja Sirpa värjäs ihan tosi kauniin langan. Ja mulle tulikin se nyt postissa. Ja mä oon jo kerinyt sen. Ja aloittanut siitä nämä sukat. Niin pääsitte tekin näkemään, miltä tämä sitten näyttää. Tätä lankaa pääsee ostamaan nyt tänä iltana jo. Eli kun mä julkaisin tämän jakson, niin Sirpa on laittanut sinne oman Silmusolmu nettikauppaan myyntiin tätä lankaa. Niihin laitan kans linkit tähän alas, niin siitä löytyy. Mutta tosiaan, nyt tämä kerällä näyttää tältä tämä lanka.
Eli täällä on tosiaan oranssia, turkoosia, ruskia, viheriä, pinkkiä, sinistä, vaikka minkä väristä spekleä. Ja päävari on tosiaan tämä valkoinen. Ja tästä langasta, jos neuloo nämä sukat, niin saa kaksi arpaa sitten yhdestä parista. Eli yleensä kun neulot nämä sukat tällä ohjalla, niin saat sen yhden arvan. Mutta kun neulot tästä langasta, niin saatkin kaksi arpaa. Ja mä oon nyt aloittanut tästä nämä sukat, niin näette sitten, että minkälaiset näistä on tulossa. Eli vähän on alkanut tekemään tapitsia. Ohje on tosiaan, että tehdään niin kuin yksi pari kerralla sukkapuikolla, mutta mä oon tehnyt nämä luuppaamalla kaksi yhtä aikaa. 2,25 mm pyöröillä. Eli tämä on tosi kaunis tämä lanka. Mä tykkään tästä ihan hirviänä. Ja ihanasti Sirpa tosiaan sai värjättyä mun toiveitten mukaisesti. Mä näytän tässä blokkerilla vielä vähän kuviota tarkemmin. Eli tosi hyvin erottuu tästä langasta tuo pitsi. Ja se oli tosiaan tosi yksinkertainen. Tää on kyllä niin mun värinen tää lanka kuin olla voi. Eli näitä pääsee ostamaan Silmusolmu verkkokaupasta. Ja Sirpa tosiaan postittaa tosi nopea nämä. Että mä tein tää mun lankatilauksen silloin niin kuin aamusta. Niin seuraavana iltana oli postissa paketti. Eli parissa päivässä hyvinkin tulee sitten lanka. Eli jos tänään tilaat, niin tällä viikolla ehtii vielä tulla. Ja mulla tämä langan pohoja on tätä merinosukkista. Eli tämä on 75 merinovillaa, 25 nailonia, 100 grammaa on 425 metriä. Ja värin nimi on Palasia arjestamme. Ja tätä lankaa on nyt myytävänä tämä merinosukkis. Ja sitten on se normi villasukkis, eli on sitä normaalia villaa, 75% ja 25 nailonia. Ja tässä oli tosiaan sitä merinoa. Ja tosiaan sama väri tämä Palasia arjestamme. Ja Sirpa on nyt jonkun verran sitä värjännyt. Ei yhtään tiedä, että miten tähän kallio osallistuu porukka. Että Sirpa sitä väriä lisää myöhemmin. Mutta nyt pääsette tänä iltana maanantaina jo ostaa sitä. Ja seuraava päivitys tulee sitten verkkokauppaan 20. päivä tätä kuuta. Suosittelen kyllä tutustua näihin Sirpan värjäämiin lankoihin. Ne on tosi kauniita. Ja jos tämä ei miellytä, niin voithan sä käydä tilaamassa sieltä jonkun munkin langan, josta neulot sitten nämä sukat. Tämä on tosiaan niin kuin mun spesiaalilankaa. Ja sitten kun tästä neuluu nuo sukat, niin saa sitten kaksi arpaa tuohon kalliin. Vielä vähän näytän tätä mallia. Eli Riikka sukat ja ilmanen ohje Ravelrystä. Linkki tosiaan löytyy tuosta allalta. Ja kallio on aika osallistua nytten tästä eteenpäin ja sitten tuonne ihan lokakuun loppuun. Näihin tulee semmoinen vähän erilainen kantapää sitten. Sitäkin on esitellyt tässä, mutta en ole siitä sen enempää kertonut. Mutta tämäkin tosiaan löytyy sieltä ohjeesta sitten. Ja sitten kärki on silmikoitu ja ohjeensa on sitten siihenkin ohje, että miten se tehdään. Innolla kyllä odotan, miten lähdetään mukaan tähän kalliin. Tosi moni on ilmassut, että kiinnostaa tämän ja haluaa osallistua. Toivottavasti neulottaa edes yhdet ja mikä ettei useammatkin sukat. Ja tämä on tosiaan mun ihan ensimmäinen ohje, jonka mä julkaisen. Niin toivottavasti te kommentoitte, jos siinä on jotain epäselvää tai virhettä, niin mä ihmeessä korjaan ne. Mä oon itse tosiaan sillä ohjeella neulunut nuo siniset sukat ja sain ne neulottua, että siinä ei semmoisia isompia mokia pitäisi olla, mutta jos joku on vähän epäselvä, niin kysykää ihmeessä. Ja sieltä Palasia arjestamme Ravelry-ryhmästä löytyy tosiaan höpinätketju, niin siellä voi vaikka kysyä niistä. Tai voi kysyä vaikka tässä videon allakin, jos ei ole siellä Ravelryssä. Tai mä laitan tähän videon alle mun sähköpostiosoitteen, niin sieltäkin voi kysellä. Ja jos et ole Ravelryssä,
ja haluat osallistua tähän galliin, niin laita valmiista sukista kuva tuonne mun sähköpostiin, niin mä sitten postaan sen sun puolesta sinne Ravelryyn, niin muutkin pääsee näkemään ne sun sukat ja pääset osallistumaan sitten arvontoihin. Ja vielä tästä langasta tosiaan, että kun mä oon siinä langaostolakossa, niin ei, se ei loppunut vielä, vaan mies osti mulle tämän langan. Meillä on hääpäivä tulossa, niin mies sitten halusi, että se maksaa tämän ja kyllähän se sopii mulle. Että ei tarvinnut lopettaa sitä langaostolakkoa tämän takia. Mutta näitä nyt tässä jatkan teidän kanssa. Varmaan aika hitaata tunnut jo tekee, että en pidä sen kanssa mitään kiirettä. Ja samalla tutkailen just sitä ohjetta, että onko siinä jotain muokkaamista tai muuta. Tänne on tässä ihan saa Hennan tekemässä pikkupussukassa. Siinä oli kaikki jutut mun mielestä tuosta sukkaohjeesta. Ja sitten voitaisiin vähän katsoa niitä palkintoja. Heli Keiju aikoi lahjoittaa tähän Pestareitten sen projektipussukan. Kiitos sulle hirmu paljon vielä. Ei ole vielä tarkemmin sovittu, että mistä se arvotaan, mutta semmonen on kuitenkin palkintona. Ja sitten multa on 2 palkintoa. Ja ne on tämmöiset ihanat langat. Nämäkin on Sirpa värjännyt mun toiveitten mukaan. Eli nämä on molemmat kans tätä merinosukkista. 75 merinoa, 25 nailonia. Ja tätä fingeringin vahvusta. Ja toinen näistä on vähän tämmönen keltaisempi ja toinen on viheriämpi. Näillä ei ole mitään nimeä näillä väreillä, että nämä on vaan nämä yksittäiset pyyhit. En vielä tiedä mistä nämä arvon. Että todennäköisesti toisen arvo toisesta paikasta, että jos samasta paikasta nämä, mutta nämä tosiaan tulee kalliin palkinnoksi. Ja näistä toisen Sirpa halusi lahjoittaa mulle tähän kalliin. Kiitos Sirpalle vielä hirveän paljon tästä yhteistyöstä ja kiitos siitä, että lahjoitit tosiaan tämän toisen langan siihen. Ja sitten lisäksi siellä oli tämmönen pieni kiitos. Eli tämmönen ihana minivyyhti. Tämä on säihkysukkista, 75 merinoa, 20 nailonia ja 50 stellinia. Stellinaa ja väri on kaamos. Nyt täällä mennään alkaa satamaan, mutta mä koitan silti pystyä jatkamaan tätä kuvaamista vielä. Eli nämä 2 on tosiaan tulossa sen Heli Keijun lahjoittaman projektipussin lisäksi siihen palkinnoiksi. Ja jos sulla on joku idea, mitä haluaisit lahjoittaa tähän galliin, niin otahan ihmeessä yhteyttä jotakin kautta. Tosi ihana olisi, jos tähän tulisi lisääkin palkintoja, mutta nytkin on jo kyllä niin ihanat palkinnot, että suosittelen kyllä osallistumaan tähän. Ja muistakaa tosiaan se, että tuolla langalla, kun neulot ne sukat, niin saa tupla-arvan. Mutta kysykää tosiaan ihmeessä, jos tulee jotain ongelmaa. Mä kyllä autan mielelläni ja varmasti muutkin auttaa tässä jutussa. Sitten mennään tähän perusneuleasiaan. Eli mulla on tällä kertaa 1 valmistyö ja sitten 2 keskeerästä. Valmiina mulla on nämä karusellisukat. Nämä oli Novitan nallelangasta. Semmonen kuin Nalle Taika. Ja 2,5 mm puikoilla. Lankaa meni 90 grammaa. Eli melkein kokonaan tämä 1 kerä. Koko on 3840. Ja tämä on mulle vähän reilu malli. Mun jalassa tästä ei saa kauhean hyviä kuvia, mutta jonkunlaiset kuitenkin laitan tähän johonkin väliin. Eli nämä aloitettiin täältä kantapäästä. Ja sitten ne aloitettiin kärki ja sitten vielä tuo varsi. Ihan tein ohjeen mukaan. Ja saman verran silmukoita kuin yleensä nallelangassa. Eli 52. Ja nämä kyllä istuu ihan tosi hyvin jalakaa. Nämä on vielä vähän märät, tai kun nämä ei ehtinyt ihan tämän päivän aikana kuivua tuossa. Mutta ei nämä enää ole niin kuin pahasti märät. Eli tämmöset. Ja tosi hyvin nämä näihin blokkereihinkin istuu ja tosi hyvin tosiaan istuu sitten jalakoihinkin. Suosittelen testaan tätä mallia. Ainut on, että no mun makkuun tästä vähän liian löyset. Niin jos tekisin uudelleen, niin tekisin tästä
joustinta koko tästä varresta ja aloittaisin ihan tältä kantapäästä asti sen. Mutta saanut nähdä, tuleeko neulottua uudelleen, että on yleensä niin hirveän paljon. Mutta kaikkia eri neulajuttuja, joita haluaisin testata, niin ei sitten tule neulottua monestikaan samaa mallia monta kertaa. Onneksi tuo sai vähän helpotti, niin ei tarvitse keskeyttää tätä kuvaamista. Eli tuo oli tosiaan karusellisukat, 2,5 mm puikot ja 90 grammaa meni tuota nallea. Ja tähän alas voi laittaa siitäkin linkin, että mistä Facebookista tuo ohje löytyy. Sitten noitten sukkien lisäksi mulla on kesken tämä mun Treusta villapaita. Ja tää on edistynyt tosi kivasti tässä nytten. Mulla oli kahdessa edellisessä jaksossa vähän semmonen neuleplää, mutta nyt kun on viilentynyt ilmat, niin on sitten tullut taas neulottua enemmän. Ja nytten tässä on koko tämä vartalo-osuus valmis, eli puuttuu vielä hihat. Tämä oli tosiaan sitä karstalankaa. Ja tänne helemaan tuli tuo kirjoneule. Ja tää on koko S. Ja mä otinkin tästä kuvia, mitä tää näyttää päällä. Tää on tosi ihana ja tosi passeli. Välillä mietin, että laittaisinko tähän silti vetskarin, että tää on aika lämmin. Mutta en tiedä, että raskinko kuitenkaan alkaa tätä leikkaamaan. Tää voi olla, että pidän tämän tälleen paitana, enkä leikkaa niin kuin neulet takiksi. No, tää on kyllä ollut niin ihana tehdä nytten. Ja tosiaan tuossa oli tuo merkkikin. Niin edellisen kerran kun on näyttänyt ollut tuossa, niin tosi mukavasti on kyllä saanut tehtyä tuo helemaan. Mä olin yksi ilta kaverilla kylässä ja otin tämän sinne, niin sain tehtyä oikeastaan kokonaan tuo helema tuohon kirjoneuleeseen asti. Tuo on taas sitten oma vaihe tehdä nuo hihat, mutta mä ajattelin tehdä ne yhtä aikaa, niin ei tarvitse sitten miettiä sitä, että kun se toinen on vielä tekemättä. Ja sitten on vielä tämä yksi keskeeräinen. Ja tää on tää leolaukku. Tää on edistynyt ihan pikkusen, mutta ajattelin kuitenkin silti näyttää tän taas teille. Kun tämä vaan on niin kiva. Eli edellisen kerran jälkeen on tullut 3 riviä lisää. Ja tää kuviointi on kyllä niin mahtava ja niin kaunis. Tämä siis löytyy kans ilmanen ohje netistä. Laitan senkin tohon alle. Eli Molla Millsin leolaukku. Ja mä tein tätä näistä Molla ja Liina kalalangoista. Ja 1,75 mm koukulla. Tämmösiä asioita mulla oli tällä kertaa. En viiti enempää pitkittää tätä, kun täällä on aika viiliä. Ja tosiaan välillä aina sattaa. Toivottavasti lähettä mukaan tuohon Riikkakalliin. Ja kyselkäähän, jos tulee jotain kysymyksiä. Ohje tosiaan löytyy Ravelosta. Ja tästä videoalta löytyy tietoa siitä, mistä saa lankaa ostaa ja muuta. Ja Ravelosta löytyy jo ne ketjukki. Avasin ne tuossa joku aika sitten. Aivan mahtavaa, kun sä olit mukana. Oikein ihanaa elokuuta. Muistakaahan nauttia neulomisesta ja poltella vaikka kynttilöitä siinä samalla, kun katsotta podcasteja. Toivottavasti tuut taas katsoa ensi kerralla. Moikka! Thank you.